Mitä sä odotit? No, varmaan mielenkiintoista keskustelua aiheesta. Oli niin mielenkiintoinen aihe, että sen näkee oikeastaan tuli. Koska tuo lapsen luovuus on semmoinen, että pitää vaalia. Oletko enemmän Himin vai Himasen kannattaja? No varmaan sekä että en ole kummankaan mikään erityinen fani, mutta mielenkiinnolla kyllä kuuntelen kumpiakin sitten tästä aiheesta. Erittäin kiinnostuneena, hyvinkin kiinnostuneena. Olen kuullut niin paljon kehuttavan ja lukenutkin hänen ajatuksiansa, mitä todella kiinnostaa. Onko tämä luovuus, mitä ajatuksia se herättää teissä? No, olen itse taideaineiden edustaja, niin minulle tämmöinen luovuuden käsite on hyvinkin tuttu. Ja pidän hyvin tärkeänä sitä, että sitä herätellään eikä tapettaisi esimerkiksi koulussa. Filosofian ryhmiä 4, 8 ja 12-vuotiaiden lapsille. Kerran yksi näistä lapsista 4-vuotias kysyi minulle tällaisen kysymyksen tässä ryhmässä, kun että olemmeko me suoraan lähetystä vai tulemmeko videolta? Joka on mielestä parempi kysymys, kun olen pitkä aikaa kuullut yliopistoon. Seminaareissa. Kysymässä on kysynyt yksi 8-vuotias poika. Kysymys oli selvästi vaivannut häntä jo pitkän aikaa, ja sitten hän kysyi äidiltään tällaisen kysymyksen, että mitä sitten pitää tehdä, jos tulevaisuudessa kohtaa elämänsä naisen kävelemässä kadulla? Että pitääkö silloin huutaa seis? Tätä 6 vuotta ja kautta elämässä kestävää hyvää jatkoa Jori Henrik von Fricht. Ja nämä olivat minulle merkitykselliset sanat, ja ne oli esimerkki rikastavan vuorovaikutuksen voimasta, että jos rinnalla on henkilöitä, jotka tukee menemään siinä jutussa eteenpäin, antaa sille arvoa, että miten isoja juttuja siitä voi lähteä liikkeelle. Täysin objektiivisesti arvioin, mitä valtavan suuria syitä innostukseen ei ole olemassa. Niin minä astuin sinne huoneeseen sisään, niin Esan ensimmäiset sanat on: siis Pohjois-Haaga, tää on innostavaa. Ja päälle räjähdysvoimaa. Ja vaikka se oli aika absurdia, niin avautuisi niin jatkon kannalta erilainen vuorovaikutuksen avaruus, jos olisi ollut lähtökohtaisesti epäinnostunut. Itsensä monitorointi on luovuuden yksi isoimpia vastavoimia. Siis liiallinen itsetietoisuus. Siis hän on niin kuin vanki, joka on tehnyt ympäristöstään itselleen vankilan, jossa hän koko ajan niin kuin käyttää energiansa epäonnistumisten minimoimiseen, onnistumisten maksimoimiseen sijaan. Mutta ei voi onnistua millään merkittävällä tavalla, jos ei myös hyöksy sitä, että välillä epäonnistuu niin kuin oikein kunnolla. Tämä johdattaa meidän keskustelun tausta. Ei. Sen takia, että sä olit niin inessä siinä.
sitten intohimo vei sut mukana ja se on semmoinen whirlwind, missä pyörit ja sitten se kyllä viittasi niin vaikka tästä. Se on yllättäviä assosiaatioita. Mun mielestä assosiaatiovapaus on niin kuin kaiken taiteen ajan. Miksi sä pitää kaikki auki? Yksi juttu mokalaisi millä tavalla? Se, että jos sä pelkät itse, että sä et kykene tuottamaan sitä sanotaan emotiota, joka sun on niin hirveän tärkeä, sä et pysty tuottamaan sitä säveliä, niin silloin sen on parempi antaa odottaa se jutu. Silloin sä mokaat niin itse, sä et pysty itse niin täyttää niitä odotuksia, mitä itselle on laittanut. Mutta sitten jos nyt kelaat moka jossain tuo, niin kuin jossain Hesaria, niin eihän se sit ole mitään. Palasikin sanoa mulla, että löytyy kaikkien saman kuulosin. Mulla on hiottu sitä formaattia. Kuka kautta siellä on paljon kysytellyt lapsia perheessä, että laittakaa törmäkiin 8 viikossa. Katsokaa, miten se vaikuttaa keskittymiskykyyn, miten se vaikuttaa yleensä hereillä olemiseen. Sitten sinällä ei ole mitään merkitystä, mutta kaikki tuo ADHD-osasto, niin informaatioturvan määrä on niin valtava, että kukaan ei pysty keskittyä yhtään mihinkään, se liittyy vain tuon taiteen tekemiseen. Kiitos ihan paljon kaikille ja kiitos Ville.